Moi moi. Pitkästä aikaa taas. Tutun näköinen kulmaus. Ja mulla oli tullut vähän pakettia tuossa. Olin tilannut Briteistä. Tässä menikin vähän enemmän aikaa, kun oli just ollut toi Brexit päällä. Niin, se muuttikin asioita jonkin verran. Lähinnä siinä, että mä olin tilannut kyllä ennen Brexittiä jo, ennen niin kuin vuodenvaihdetta paketin, mutta siinä menikin sitten suht kauan. Näkyykö tossa? Eli kontortta mänty. Tässä kävi sillä tavalla, että tää vähän vuotaa tää paketti. Siemenet levis kuin jokisen eväät, mutta kontortta mäntyä nyt lähdetään vähän kokeilemaan. Se on jännä, että ennen Brexittiä kaikki tuli sillain kirjeessä, ihan normikirjeessä mutta, ja postimerkillä, mutta nyt ollaan siirrytty tähän, että tämäkin tuli tämmöisessä niin kuin Kiinan paketti muovissa. Ihan samanlaisessa, missä kaikki Kiinan paketit tulee, niin harmaassa muovissa. Ei se mitään, kun vaan perille tuli, niin eihän siinä ole väliä. Kontortta mä tilasin sen takia, että mä halusin vähän testata, että kun on ollut puhetta, että varsinkin niin kuin taimena, niin se kasvaa huomattavasti nopeammin kuin tämmöinen suomalainen metsämänty. Sehän kasvaa tuolla Pohjois-Amerikassa ja se on aika iso teollisuuden puu siellä päin. Ja sitä 70- ja 80-luvulla niin istutettiin aika paljon Ruotsiin. Siellä on isoja alueita. Ja jonkin verran sitten koemetsiä myös Suomeen. Mutta se ei ottanut ihan tuulta alleen se viljely ainakaan Suomessa. Muistaakseni se on olisiko se peräti kolmanneksi viljellyin puu tuolla Ruotsissa, lähinnä niin kuin Pohjois-Ruotsissa. Tosi huono, heikoilla viljelysmailla, niin siellä sitä käytetään. Mutta siinä on sitten ollutkin jonkin verran noita kaiken näköisiä kommelluksia siinä viljelyssä, että se ei olekaan ollut niin yksinkertaista. Lähinnä se, että on tullut aika paljon talvivaurioita esimerkiksi lumesta. Et lumi painaa sen kontorttamännyn oksat ja latvat ja katkaisee ne, jos tulee todella paljon lunta, niin jonain vuonna saattaa tulla. Ja sitten se on ollut ilmeisesti aika oksasta, niin se ei ole ihan hirveän hyvin kelvannut puuteollisuudelle täällä Suomessa. Tämä on tämmöinen pieni testi, tätä on kiva kokeilla, että miten se, niin kun ei ole minkäänlaista kokemusta itsellä, että miten se eroaa sitten loppujen lopuksi tuosta ihan normimännystä. Tämähän on siitä mielenkiintoinen puu, että sen kävyt
niin aktivoituu oikeastaan vasta sitten, kun tämä kasvualue, missä se on, niin sinne tulee metsäpalo. Se vasta niin kuin aktivoi, lämpö aktivoi ne kävyt, joista sitten värisee siemenet. Ja sen takia se onkin sitten siellä omalla kasvualueellaan yleensä ollut se niin kuin pioneeripuu metsäpalon jälkeen. Että ne siemenet putoaa sitten siihen hedelmälliseen maahan. Näin. Mut sen takia, että tätä on teollisuudessa käytetty, että tätä kontorttamäntyä, että se vähentää ja nopeuttaa sitä kasvukiertoa ilmeisesti monella vuodella. Jos on oikea kasvualue, niin jopa kymmenellä vuodella saattaa niin kuin nopeuttaa sitä, että se kasvaakin sitten siihen tukkipuun mittaan, jos se alue vaan on oikea. Mutta eipä siinä mitään, laitetaan mä laitoin niitä tuohon jo vanhoista videoista tutulle siemenlautalle kosteeseen paperin päälle, ja mä ajattelin kokeilla, että josko ne lähtisi siitä suoraan itämään, mutta jos ei, niin laitetaan niitä sitten kylmäkäsittelyn kautta itämään myöskin. Niin. Kun tuossa nyt oli ohjeet, että se melkein vaatisi kylmäkäsittelyn, mutta mä olin nyt vähän mauttamaton ja lähdetään heti vaan kosteuttaa siemeniä. Toivotaan parasta.